tässä on nyt semmonen 7 tuntia mennyt tässä tien päällä, kun siellä Anneli ja Karina Steven välillä lähetti. Kuljettaja on vaihtunut tässä välillä ja 78 kilometriä on Tuntsaa vielä matkaa ja ollaan tämmöisellä, maantie päättyy jo tuossa, niin ollaan tämmöisellä, miksi tätä voisi sanoa, mehtäantietä. Tämmönen ihan pieni. Luki, että ajo omalla vastuulla. Yllättävän hyvää kuitenkin vielä. Tässä kestää, kun 80 kilometriä tämmöistä ajaa. Tai jos se vielä huomannee, kun se kääntyy 11 kilometrin päästä Naruskan tielle ja se on vissiin semmoinen aika pikkuinen kanssa. Sitä ollaan sitten ihan oikeasti Korvessa ja ei ole Suolijärvi mitään vielä tuonne Tuntsaan. Naruskan tie jatkuu tänne. On tämä hurjaa, että täällä on punaisella merkitty tie tämmössä. Kivi kiveen perää on. 8,5 kilometriä, niin on aivan mahdottomia nämä tiet, tämmösiä pieniä. Tämä on jo hyvää. Tämä on vähän kunnostettu. Tämmöstä voi olla meillä täällä Suomessa. Täällä itäpuolella, niin pikkusen erilaisia nuo tiet. Jännittänyt on koko ajan, kun ei ole edes puhelimessa yhteyttä ja tuolla ihan jossain tiettömillä teillä, että eihän satu mitään auton kanssa. Rengaskin voi mennä puhkiin, kun siellä oli isoja kiippiä ja vaikka mitään. Mutta eipä sitten toistaiseksi ole tullut mitään hämminkiä. Hei, tultiin todella kauan tänne. Tuntsajoelle. Taas ollaan lähellä itärajaa. Täällä oli kiva tämmönen laavu, petäjärinne. Ja aikaisemman laavu oli joku jo vallottanut, sillä oli matkailuauto. Niin tässä oli vessakin tuolla, niin tämä oli hyvää ja ei ollut täällä vielä kettä. Niin tämmöset hauenpäiväksi haukkille. Niin hyvät puitteet tässä ja tuolla on mielenkiintoinen koski. Lähdetään siellä sitten käväisemään. Sieltä iltapallaa saes. Olikin. Ihan pikku harju. Pääsi irti ja tarttu tämmönen tila. Sammakko on tuo. Tuolla taas hypätä kala. Pitää heittää se. Kalaan mä näin sen, että otti meille siinä kiinni tuolla takaa. Mikä se oli?
Oi ei. Kultainen taimen. Pieni taimen. Hyvä on tommonen kultasäkäri. No niin, on tuolla takana ui toinen kala ja se meinasi ottaa. Näetkö? Minä näen. Pistähän ui. Onko se kamera video? On. Eikö se ole? Pieni. Se sattaa, niin heti se. Mihin se meni se kala, kun sä näin sen tuolla takaa? Nää meni jo tuolla. Nee, varovasti, kun lähti karkuunkin tästä rannasta yksi kala. Onko? Taas on kiinni. Anna. Pääsi irti. Onko kamera päällä vai? Taas on kiinni tästä rannasta. Mitä on samalla? Onko tämä? Täynnä tämmöstä on. Toinen kato. Täynnä tämmöstä tämä. Onko tässä tammukka? Onko nämä? Tammukka koko tämä homma. Kääpiä. Niin, ne on tammukka. Saadaanko me näitä vaatteita, et nää kuljuksi? Alanko syömään? Niinhän se satteilla syö. Mä oon kyllä isompi kuin on. Joo. Kylläpä tuota niin näyttää, että tässä on pikkusta tämmöstä tammukkaa aika paljon. Että kumma homma, kun ajattelin, että täällä olla isoakin, tai ehkä sitä vielä olla sitten tavoitettu, niin... Ihan nätti paikka tämä. Katsotaan. Itikoita ainakin on. Mikä siellä on? Siitä on saanut iltapalaan tehty. Eikä ole täällä. Jaa, okei, taas. Tässäpä se sitten oli. Esko sai yhden hauen tuolta rannalta. Ei viittinyt niitä alamittaisia taimenia alakkaat täällä kärryyttämään. Tulipa muuten pimmeä, kun tottunut nyt valloon. Ukkonen pauhaa tuossa ihan likeillä ja välillä sateilee vettä. Vähän savuporokeittoa tästä lämmiteltiin ja sitten tätä haukkua. Tuulis tuo mehtäpalovaroitus kyllä olevan ohi jo huomioissa. No mehän ei päästä sitä tarkistamaan tähän. Tänne asti tultiin haukea kalasta. No, kokemus. Jaha, huomenta. Tää ollaan tässä ratissa. Lähettiin tuosta Tuntsajoelta vähän kahtelemaan eri paikkoja nyt. Viimeiseksi kalapaikaksi ehkä Naruskajoki sitten otetaan tästä vähän niinku palluumatkan varrelta, kun tästä lähdetään laskeumaan. Mutta se on
sanotaanko, että varmaankin tämän Naruskan tiehän tämä oli, niin tämä varrelta sitten joku paikka. Että vähän semmonen olo jäi, että siinä voi olla aika pientä se taimen. Joku oli sinne seinään niin kirjoittanut, että siellä että oli saanut kurja, oliko se 200 gramma taimene. En tiedä, tuli vähän semmonen olo. Mutta tämä oli hyvä testi, kun haluttiin käydä täällä ihan tosi syrjässä. Mielenkiintoinen yö oli viime yö, kun satoi ihan kauheasti vettä ja kaatamalla. Kaatamalla tuli sitä, piti jo korvatulupat katella, että pystyy nukkumaan. Kun tosissaan niin kauheana ropisi kattoon vesi ja näin poispäin. Ja tuossa puurat keitettiin ja kahvit. Niin lähdettiin sitten tosiaan ajelemaan tätä ryttyytystietä takaisinpäin. Ja sittenpäin on tarkoitus käydä tässä matkalla, niin jos se on auki, ja pitäisi se olla, kun kello ei ole kyllä kahta päivänä, niin Tuntsan pubissa. Eli se on varmaan Suomen niin kuin syrjäisimpien pysähyspaikkoja tai pubeja tai taukopaikkoja, miten se sanoisi. Minä olen siitä aiemminkin tiennyt sen olemassaolon ja ajatellut, että olisi hauska käydä, ja nyt kun täällä päin on, niin täytyypä pyörähtää siellä. Avussa oli itse asiassa juttukin tässä siitä samaisesta paikasta. Oliko siinä, että mehtä autotien varrella, vai miten sinä olin sanonut? Niin se tosiaankin on. Ja siinä taisi olla, että se on aina auki, kun sinne mennä. Jospa se sitten on. Nyt käydään katsomassa, että miltä näyttää Suomen syrjäisin taukopaikka. Täällähän on tosiaankin ihan liike. Saattaa olla sen omaakin tuo. Onko se? Tuolla lukee open. Siellä on mitä. Siellä katot. Nainen ja mies. Hyvän näköinen rakennus on tuo. Onhan täällä hyvä näkyy tuonne joen. Sosiaalisesta mediasta esimerkiksi paljon näkee kesäaikaa, hienoja kesäkuvia, ja paljon tekee kesäjuttuja, niin se ehkä sitten lisää semmoista painetta. Ja totta kai ulkoilu vielä mielletään myös osaksi semmoista terveellistä elämäntapaa. Naruskalla ollaan nyt kalalla ja yksi ihan mini-taime ja sitten mini-harjus vain tullut tässä. Nyt on kyllä päivä, että ei se niin hyvin syönnilläänkään ole, vaan en tiedä. Ei välttämättä ole niin hyvää. Piti tuolla ylittää tuo puro, joka kuuki tuolla. Nyt on ylipäästä toiselle puolelle. Alako syömään tuossa, kun oli tommonen sivuvirta, niin oli mulla isompi harjuskin siinä kiinni. Pääsi irti.
tulossa. Siitä kai. Nää kokkeleet. Kiinni. Eikö se oo? Oo. Ei tämä ollut kuin ihan pikku. Ihan pieni. Niin harjuksia ja taimenia. Niin. Ja menehän. Haluaa. Mukavan näköistä seutua. Täällä tuli vastaan tämmönen puu, missä on köysi. No mitä puu? Minkä koko on? Eipä ole paljon. Sähtikin. Ennätys tältä joelta. Lähti tuolta kaukaa. Ihan kitukas kun sen mä kalan. Minitaimu. Hyvää väriä siinä on tää. Pikku ne on. Ei mukaan. Pikkuna. Pikku taimentaa. Täällä on vaan noita tonkoja. Tonkoja vain. Pienempi vielä. Ihan samaan kokoista. Tämä on kokemus nyt narusta joista. Eipä ole ikinä saatu näin paljon taimenia kuin tästä naruskajoista on saatu, vaan kun ne on vaan tämän mittas tonkoja. Tonkoja melkeinpä saapi sanoa. Kyllä se taitaa olla niin, että tässä on 3 koskea kohta kahlattu. Ja paljon on mennyt aikaa. 2,5 tuntia tai no 3 tuntia. Me lähdetään autolle päin suunnistamaan täällä. Mitä kiinni? Oho. Nyt on iso on. Niin on. Jos ei hauti. Hauti tieten. Pääsi irti. Eikä pääs. Pääs. Voi vitsi. Tässä olisikin nyt ollut se iso kai. Sylykäsi pois. Sylykäsi uistimen pois. Nopeistamassa.
Mikä on ollut aina? Onko joku katkassu siitä? Mitä ei? Joku on katkassu aerot. Tai aerot. Niin ja molemmat. Onko tuo kauan sitten ollut tuossa? Eipä sitä tiedä. Mitä saattaa jäädä? Karaattiin sieltä Naruskasta ja Tuntsasta ja tultiin tälle illalle kohtaa 9 kello, niin tultiin Sallaan ja sitten siitä lähdettiin jatkamaan tuota, että kävän katsomassa tätä Sallatunturia täällä ja minkälainen paikka se tämä on, kun ei ole vielä täälläkään tullut käydä. Siellähän se näkyy. En tiedä näkyykö siinä, että pilvet niin allalla, että tuossa tuo sumu on tuolla huippujen päällä. Nyt ollaan täällä, oliko se Kaunisharju? Niin. Kaunisharjulla. Onko ne tämä tie? Ja seuraava Naruka. Kello on 9:50 illalla. Tässä ollaan kohti Kuusamoa menossa ja ehkä painellaan nukkumaan johonkin levikkeelle. Viimeinen aamu pakuussa on nyt tuota tässä menneillä. Herättiin tuosta yhdeltä levikkeeltä. On noin 10 kilometriä Kuusamosta. Siinä oli grilli myös siinä pysäyspaikalla. Ja käytiin sitten siellä Riippisen kahvilassa aamukahvilla. Siellähän on kahvia munkki eurolla. Tosin minulle, kun minulla on keliakia, niin sitten se ei tietenkään koskenut minua. Minä otin pehmiksi aamiaiseksi ja kahviin. Ja sitten käytiin Kuusamon uistimessa. Mulla on tuolla perässä ne muutama uistimme. Otin kakkoslaatuun, niin ei tehnyt kuin 21,90, kun ne teki. Paljon säästäisi siinä, kun ostaisi aina kakkoslaatusta uistinta. Niin Kuusamon keskustassa tässä körötellään nyt. Täällähän on virkeän näköistä. Täällä joskus aiemminkin tullut käyttää. No ei oo torilla nyt oikein mitään, kun on sieltä voinut vähän lisää kahvia ostaa. Ja ottaa jotain purtakaa vielä. Nyt sitä ollaan taas sillä tiellä, missä oltiin silloin, kun lähdettiin ajamaan. Ja käännytään taas tähän Kekkostielle takaisin. Tästä sitten Suolijärvi. Vähän tuli semmonen, että näin äkkiä, kun se oli ohi tämä reissu. Että semmonen haikea fiilis, että olisi voinut kauemminkin olla vielä. Niin velvollisuudet kutsuu. Mutta ehkä voisi vielä tänä kesänä, jos on mahdollista, niin joku
viikonloppureissu tai joku tehdä semmonen nopea katsaus jonnekin päin. Ollaan niin huonoja teitä ajettu, että jopa tämä tuntuu ihan hyvältä tieltä, tämä Kekkostie, vaikka tämä on hirveän kolonen ja kuoppainen tie. Täällähän ne parrapaarapaisevat onkin. Takaisin tullut. Vettähän se vaan sattaa täällä. Kahtokaapa kuinka likaasta täällä on. Kauheata. Kaikki pessuun pitää panna jo tyhjentää täältä. Vaatteet roikkuu. Siinä on kuusi. No näin. Päättäkin sitten mitä tuli. Antuutuksi.